Arvoisa puhemies, ärade talman! Kotihoidon tuki on mielestäni liian pieni, ja itse tiedän, koska olen mukana hoitamassa äitiäni, joka alkaa olemaan muistisairas. Välillä muistaa, välillä ei. Ja olisinkin kysynyt ministeriltä, että eikö olisi syytä nostaa kotihoidon tukea, koska se on kuitenkin paljon halvempaa kuin viedä nämä vanhukset laitoshoitoon. Ja se olisi taloudellista yhteiskunnalle. Ja jos nämä ihmiset saisivat enemmän rahaa, niin ne varmaan mieluummin hoitaisivat vanhempia. Kiitoksia. Edustaja Viljanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies!